VW-auto, Espoo Volkswagen Scrigo GTS 1.4 TSI, 160 hevosvoimainen eli tuo 118 nykykilowattia DSG-automaattivaihteinen. Tämä auto on ajeltu 20 000 kilometriä, 2013 vuosimallia eli viime vuotinen. Kupe ja henkilömäärä rekisteröity 4 paikkainen automaattivaihteinen DSG ja lukumäärä 7 on pykäliä sitten etuvetoinen, kaunis valkoinen auto. Bensin käyttövoima 147 on noin CO-päästöt, kaupunkikulutus 8, maantie 54 yhdistetty 63 ja 218 kilsaa tunnissa on tuo huippunopeus, kiihtyvyys 8 sekuntia 0-100, aika ripeä 1.4 moottoriksi on. Hyvät varusteet muuten tässä autossa on peilipaketti, löytyy automaattinen ajovalojen kytkentä, saattovalot, sadetunnistin, automaattisesti immentyvä sisäpeili ja sähköisesti sisäänpäin taittuu noin ulkopeili. Ympäristövalaistus löytyy ja peruuttaessa alas kääntyvä oikea ulkopeili, ettei mene vanteet sitten kanttareihin rikki. Täältä löytyy takuu tietenkin voimassa, auto on huoltokirjattu. Täyshuoltokirja siis ja Suomi-auto. Tämä aina tarkoittaa sitä, että auto on ensirekisteröity Suomeen. Ajovalot menee tyyppiä B-Xenon, eli kaasunpurkausajovaloa. Päiväajovalot löytyy ja LED-rekisterikilven valot. Ja kulmavalotoiminto myös löytyy sitten. Pysäköintitutka, parkkipilotti ja pysäköintitutka on siis takana myös. Etäisyysnäyttö ja äänimerkein löytyy tämä. ESP, ajovakaudenhallintajärjestelmä autossa, täysautomaattinen ilmastointilaite ja sehän on sitten Klimatronikki Volkswagenin tapaan. Lämpötilan säätö kahdelle alueelle, eli siis duaalitoiminto vasemmalle ja oikealle. Vakionopeuden säädintä löytyy autosta, ajotietokonetta, auto tulee kaksin renkain, erikoisvannetta. Sitten autossa tietenkin mukana, kun on tämmöinen sporttinen kupee kyseessä. Sähkötoimista ikkunaa, radiojärjestelmä on RCD510 ja siinä on sitten tämä kosketusvärinäyttö on 6,5 tuumainen. Ja autosta löytyy siis integroitu 6 levyn CD-vaihtaja, sitten MP3 toisto löytyy myöskin sitten. SD-muistikorttipaikka, AUX-in-liitäntä, 4x20 wattia on sitten tuo järjestelmäteho ja 8 kaiutin elementillä ja patkapuhelin valmius Bluetooth. Ja tietenkin tässä hehkuttaa nyt etuus vastaava varustein 45-500. Tämmönen auto on, eli tämän saisi mukavasti vähän ajettuna ja tietenkin heti ajoa. Muuten ei ole laajennettu elektroninen tasauspyörästön lukitus XDS, löytyy vielä tässä autossa. Ja tämä auto on VW-autossa Espoossa. Tervetuloa tutustumaan!